Moi! Olen Janne Tapola, Gouma Oyn tuore yrittäjä. Miltä sinusta suomalainen julkinen sektori tällä hetkellä näyttää? Rakenteet on mielestäni lähtökohtaisesti kunnossa, mutta kokonaisuus on jatkuvan muutoksen keskellä niin monimutkainen, että monen on vaikea pysyä siitä perässä. Suurimpana isona muutoksena viimeaikainen hyvinvointialueuudistus. Myös kuntatasolla kokonaisuus pirstaloituu uusien tehtävien ja uusien ihmisten myötä. Kokonaisuutta ei ole aikaa pohtia ja katsoa läpi. Viranhaltijoiden vaihtuvuus on korkealla tasolla ja osaamista tarvitaan kuntiin kustannustehokkaasti lisää. Toimin aikanaan valtionhallinnossa 10 vuotta asiantuntijatehtävissä. Vaikka ura eteni aluehallinnosta keskusvirastoon, en ollut oikein tyytyväinen siihen, mitä saan aikaiseksi. Kaipasin konkretiaa. Kävin kokeilemassa kuntapuolta ja sinne lopulta päädyinkin yli 10 vuodeksi asiantuntija-, kehittämis- ja johtotehtäviin. Parikymmentä vuotta 7 eri organisaatiossa on luonut korvaamattoman pohjan hallintotoiminnan ymmärtämiseen. Vaikka nimikkeenä oli loppuvaiheessa pitkä johtaja, työaika käytännössä kului asiantuntijatehtäviin. Tämä johtuu siitä, että hallinnon toimintatapa ja tietynlainen yksityiskohtien tuntemus on kunnissa yllättävän vierasta. Kunnissa tarvitaan monenlaista osaamista ja hallinto-osaamisen ajatellaan tulevan siihen päälle ikään kuin automaattisesti. Valitettavasti mikään osaaminen ei tule itsestään. Viranhaltijan on vaikea saada apua, jos sitä ei oikein osaa edes kysyä. Tästä seurauksena voi olla irtiotot ja jonkinlainen sooloilu tai ylivarovaisuus. Ei oikein osata toimia ja tehdä. Hallintotyö on epävarmaa. Tässä tilanteessa viranhaltija voi jäädä todella yksin. Pätevä tyyppi on mahdottoman edessä. Tämä hallinnollinen epävarmuus aiheuttaa kitkaa kunnan toimintaan. Se näkyy yhteistyössä suhteessa päättäjiin, kuntalaisiin asiakkaisiin, yrityksiin ja muihin organisaatioihin. Yhteistyö ei suju niin hyvin kuin se voisi sujua. Puhuttaessa kuntien hallinnosta ja tämän hallinnon konsultoinnista painotetaan usein viestintää, esiintymistä ja johtamista, mitä tämä johtaminen nyt missäkin tilanteessa ja kulloinkin tarkoittaakaan. Minä ja Gouma uudistamme oikeaa hallintoa ja siinä hallinnossa keskitymme 3 asiaan. Ulkopuolinen näkökulma asiantuntevalla vertaistuella, ilman jargonia ja hehkutusta, aikaansaamista ja tehokkuutta arvostaen. Joskus konsultointi on tiivistettyä lakitekstiä. Gouma Oy yhdistelee asioita ja menee myös pykälien taakse. Kokemukseni on tiivistä myös luottamushenkilöiden parissa. Olen ainakin 100 eri henkilön kanssa vienyt käytännön asioita kunnissa ja kuntayhtymässä eteenpäin. Tiedän hyvin, mitä luottamushenkilö odottaa, ajattelee ja mitä hän ihmettelee. Koska hallintoa voi kehittää sisältäpäin hyvin rajallisesti, perustin Gouma Oyn. Kyse ei ole siis siitä, että pitäisi olla jotenkin enemmän hallintoa, vaan sen pitäisi olla laadukkaampaa, sujuvampaa ja parempaa. Tehtävä on siis tuoda tukea hallinnolle ja hallinnon kanssa asioiville parempaa yhteistyötä. Gouma Oyn ensimmäinen missio on parempi kunta yhteistyöllä ja toimivammalla hallinnolla. Kaikki tarvitsevat tukea siihen yhteistyön kehittämiseen ja asioiden selvittämiseen. Yhteistyö ei ole pelkästään kunnan asia, vaan kaikkien osapuolien asia. Gouma tarjoaa riippumatonta tukea virheitä väistellen ja vaihtoehtoja hakien. Osa kunnista jää jälkeen, kun ne eivät ole valmiita oppimaan ja uudistumaan. Ei kai sinun kunnassasi toimita näin? Seuraa yhtiön verkkosivuja. Sinne tulee säännöllisesti infovideoita eri teemoista. Ja ota toki yhteyttä.